Joo, ja kiitos, että sain tulla puhumaan meidän lähitulevaisuuden suunnitelmista. Olen tosiaan Annika Saarto ja toimin yliopistotutkijana ja yksikönjohtajana aerobiologian yksikössä Turun yliopistossa. Tämä, mistä puhun, niin itse asiassa se varsinainen datan avaaminen, se voidaan tuossa kahdella viimeisellä slaidilla käsitellä, mutta koska se on vasta sitä tulevaisuutta, mutta mä kerron vähän johdantona, että mitä dataa meillä on ja miten sitä kertyy. Mistä kaikki alkoi? Vuonna 1974 jo Suomen Akatemia antoi rahaa aerobiologisen työryhmän perustamiseen ja ihan parin vuoden tutkimuksen, jolla saatiin siitepölykeräysverkosto aloitettua ensin Turkuun ja Kevolle vuonna 1974 ja siitä sitten pikkuhiljaa muuallekin päin Suomea. Ja tiedottamistakin ollaan tehty jo tänä vuonna 40 vuoden ajan. Tuossa oikein näkyy nyt, mikä se meidän keräysverkosto on tällä hetkellä. Eli meillä on 9 keräyspistettä ympäri maata, uusimpana Huusön biologinen asema, joka liittyy verkostoon ihan äskettäin, itse asiassa viime kuussa tuolla Ahvenanmaalla. Ja tämä on vähän elänyt tämä verkosto, että on jossain on jouduttu lopettamaan keräys, kun rahat on loppunut ja jossain sitten on taas voitu aloittaa seuraavana vuonna. Tai aina kun resursseja riittänyt, niin on pyritty sitten kasvattamaan tätä verkostoa. Raha on erittäin tärkeä asia meillekin ja se tietysti sanottiin jo, että resursseja meillä on enemmän, meillä vähemmän. Ja se on aika pitkälti määritellyt sitä, että minkälaista dataa me on voitu kerätä, jos ylipäätään on voitu kerätä. Alun perin oli se muutaman vuoden akatemiaprojekti, jonka myötä sitten saatiin tämä seuranta käyntiin. Sitten saatiin parinkymmenen vuoden ajan ihan korvamerkittyä rahaa STM:ltä ja tuossa vuosituhannen vaihteessa se raha sitten siirrettiin opetus- ja kulttuuriministeriön rahastoon ja se tuli tavallaan ihan samaa kanavaa pitkin meille kuin muuallekin yliopistoon. Ja siitä sitten ne on pikkuhiljaa liuennut muuhun budjettiin ja meillä on tällä hetkellä, voisi sanoa, ihan lähes pyöreät 0 euroa tähän meidän siitepölykeräykseen. Siinä mielessä voisi sanoa positiivinen asia, että data on täysin meidän, koska me se itse kustannetaan. Eli meillä on rakennusmikrobiologian toimintaa, liiketoimintaa tuolla meidän yksikössä. Me analysoidaan kosteusvaurio epäiltyjen kohteiden materiaalia, ilmanäytteitä ja siitä me saadaan semmoisia tuottoja, jotka sitten mahdollistaa tämän siitepölykeräyksen. Jos mä näytän ensin tämän. Tässä on nyt tämmöinen tiivis kuvaus meidän metadatasta. Eli 40 vuotta ollaan kerätty parhaimmillaan 9 tai 10 paikkakunnalla yhtä aikaa. Keräys on Turussa ympäri vuotista ja muilla paikkakunnilla se aloitetaan silloin, kun siitepölykausi alkaa. Ja lopetetaan silloin, kun se suunnilleen päättyy. Eli voisi sanoa, että 6-7 kuukautta vuodessa näillä sesonkin keräyspaikkakunnilla ja Turussa tosiaan se ympäri vuoden. Se, missä ehkä me näyttää ulospäin, tai varmasti näyttää ulospäin, on toi siitepölyallergian kannalta oleellisten siitepölyjen esiintymisen tiedotteet, mutta me analysoidaan kaikki muukin data, eli kaikki siitepölyhiukkaset, mitä siellä on. Me analysoidaan ne suku- tai heimotasolle, joskus jopa lajitasolle. Yleensä se ei ole mahdollista. Ja niitä tunnistamattomia hiukkasia jää kyllä hyvin vähän. Et pyritään kaikin voimin kaikki tunnistamaan. Ja sen lisäksi me myös seurataan kahta homeitiosukua sieltä ilmasta. Eli kun me kaikki nämä hiukkaset tunnistetaan ja analysoidaan ja laitetaan meidän dataan, niin siitä tulee kyllä monta miljoonaa riviä tietokannassa. Mennään tuohon edelliseen slaidin sitten. Se, mihin me dataa käytetään, tärkein käyttö tai ainakin tämmöinen soveltuvin käyttö, saadaan se yhä suoraan yhteiskunnan hyödyksi, on meidän siitepölytiedotteet. Kuten sanoin, 40 vuotta ollaan nyt siitepölytiedotteita laadittu koko valtakuntaan ja erilaisia kanavia pitkin sitten. Sitä siitepölytilanteessa tiedotetaan.
Olennainen asia on se, että me tehdään tällä myös liiketoimintaa, koska sitä rahaa ei ole perusrahoitusta tälle toiminnalle, niin sen lisäksi, että meidän home-liiketoiminta rahoittaa sitä seurantaa lähes kokonaan, niin sitten sillä rahalla, mikä me saadaan meidän siitepölyasiakkailta eli medialta, muun muassa Yle ja nämä, missä nyt niitä siitepölytiedotteita näkyykin, niin he maksaa meille sen verran, että me justa ainakin melkein saadaan sillä kustannettua se itse tiedottamiseen, eli tiedotteiden laadintaan ja lähettämiseen ja siihen, siihen liittyvään IT-puoleen siitä koituvat kulut. Mutta sen lisäksi, että on tämä, että siitepölytietoja voi suoraan käyttää allergisten informoimiseen ja heidän varoittamiseensa, että he osaa varautua siitepölykauden alkamiseen tai siitepölytilanteen kehittymiseen, niin tätä dataa voi käyttää moneen muuhunkin ja sitä on käytettykin. Jos miettii ihan tutkimusta, niin se perussyy, minkä takia siitepölykeräys ylipäätään aloitettiin, oli se, että saadaan allergologian tueksi tietoa siitä, mitä ilmassa on ja mikä on se. Voidaan tutkia sitä, että missä pitoisuuksissa ihmiset allergiset oireilee ja mikä on siitepölyosuus oireilusta ja mikä on ehkä jonkun toisen altisteen vaikutusta. Ja sen tärkeä sovellus on siitepölypäiväkirja, jossa siitepölyallergiset voi ilmaiseksi käyttää sitä ja tallentaa sinne oireita ja he sitten saa tietoa siitä, mikä on ollut sitten siitepölypitoisuus sillä heidän oleskelupaikkakunnallaan samaan aikaan ja se sekä antaa heille suoraan niin kuin tietoa siitä, että mitkä on heidän oireilutasonsa, mutta sen lisäksi kun tämä oireiludata yhdistetään siitepölydataan, niin se on totta kai vielä isompi data ja tietomäärä, mistä sitten voidaan näitä allergologisia julkaisuja tehdä. Sitten ilmastonmuutos on tärkeä aihe, mihin siitepölydataa voi käyttää, kun ajatellaan, että meillä 40 vuoden ajanjaksolta pisimmillään tämä data, niin on jo julkaistukin dataa, tehty julkaisuja siitä, miten siitepölypitoisuudet on muuttuneet ja miten nekin on indikoinut sitä, että ilmasto on lämmennyt ja kasvit aloittaa kukintansa yhä aikaisemmin ja sitä kukintaa kestää pidemmän aikaa. Mallinnukseen käytetty myös siitepölydataa. Meillä on erittäin läheinen yhteistyö muun muassa Ilmatieteen laitoksen kanssa ja he on sitten tehnyt siitepölyn kulkemamalleja, joiden ihan siihen taustatyöhön sekä verifiointiin on käyttänyt meidän siitepölydataa. Ja sitten voi ihan vielä yleisesti metsätieteet on oleellista tietää esimerkiksi metsänjalostuksen puolella tuolla metsäviljelyksissä, että minkä verran sellaista väärää taustasiitepölyä on ilmassa ja minkä verran sitten voidaan olettaa, että ne oikeat siemenviljelyksen puut on niitä, jotka hedelmöittää ne vartteet siellä. Et erilaisia tutkimusaloja, mihin siitepölydataa voidaan ihan tutkimuksellisesti käyttää. Sitten tästä datan synnystä, miten sitä kertyy. Kuvin esitettynä ihan yksinkertaisesti meillä on siis keräyslaitteita. Täälläkin yliopistolla keräyslaite on tuolla tämän rakennuksen katolla ja sieltä sitten me käydään päivittäin se keräysnauha vaihtamassa. Me tehdään niistä preparaatit, jotka näkyy tuossa toisessa kuvassa vasemmalta. Ja sitten mikroskooppinäkymä on sitten toi oikein puoleisin kuva. Siinä näkyy muun muassa yksi mielestäni pajun siitepölyhiukkanen tuossa, toi isoin möhkele siinä. Mutta siellähän on kaikenlaista muutakin, että muun muassa katupölyaikaan, niin kyllä näkee, että no just toi preparaattikuva on sellainen, että siellä on hyvin voimakkaita raitoja, että epäilen, että se on semmoisesta paikasta, missä on tehty katupölyputsauksia ja siinä oikein näkee sen, että mihin kellon aikaan se katupölyputsari on siellä liikkunut. Meillä tarkkuus näissä preparaateissa tässä keräysmenetelmässä on 2 tuntia. No sitten me tosiaan mikroskopoidaan satunnaismenetelmällä noita näytteitä ja sitten meillä on muutama semmoinen perusatlas käytössä, että jos ei tunnisteta, niin käydään niitä läpi. Ja tämä on se lomake, mihin me se tieto kerätään ihan paperille. Tämä on säilynyt suht,
samana tämä lomake aina. Eli siellä on toi lajilista latinaksi tuolla vasemmalla ja sitten siinä näkyy ne satunnaiskentät, eli aina kahden tunnin ajanjaksolta on 4 eri pistettä, josta siitä mikroskooppinäkymästä tunnistetaan kaikki siitepölyhiukkaset ja niiden lukumäärä kirjataan tuonne sitten vastaavaan ruutuun. Eli tämä on tavallaan voisi sanoa, että tämä on se meidän raaka data, mikä me saadaan lomaken muodossa. Ja sitten me saadaan, sitten me kerätään seuraavassa vaiheessa toiseen paperiin, eli tehdään, meillä on tämmöinen kuukausilomake, johon sitten se on edellisen paperin tulokset on laskettu yhteen, ja se on kerrottu tietyllä vakiolla, jolla me saadaan siitä tulokseksi hiukkasta per kuutiometri ilmaa. Ja tämä on sitten se kuukausitaulukko, joka me saadaan, jota me täydennetään joka päivä. Ja sitten datan tallennus, niin meillä on Excel oli erittäin kauan käytössä ja oli kaikenlaisia ongelmia, mitä tuossa äskeisessä luennossa tuli jo esiin. Me ollaan aika moneen varmaan niistä syyllistytty, mutta meillä on kyllä ihan varsinainen Excel-guru meidän yksikössä, että meillä on tällä hetkellä hyvin korkealle jalostettuja Excel-taulukoita ja on kaikenlaista makroa ja muuta. Ja siinä on jopa sellaisia menetelmiä, että voidaan saman tien, kun ollaan näpötelty sinne lukemat sisään, niin se varoittaa, jos siinä on jotain, mikä ei täsmää. Ja siinä on jonkinlaisia tämmöisiä varmistusmenetelmiä. Ja totta kai meillä on hyvin tarkat ohjeet siitä, miten ylipäätänsä näitä tuloksia, miten näytteitä analysoidaan ja miten ne sitten tallennetaan, johtuen paitsi siitä, että totta kai me haluamme tehdä laadukasta työtä, niin myös siitä, että Euroopassa lähes kaikki maat seuraa siitepölypitoisuuksia samalla tavalla ja on yhteisiä standardeja, ei ehkä virallisia, mutta semmoisia kuitenkin, mitä yhdessä ollaan sovittu ja halutaan varmistaa se, että tulokset on myös vertailukelpoisia. No tosiaan Excel on se meidän mappien lisäksi, joita meillä on varmaan 10 tai 20 metriä kerääntynyt näiden vuosikymmenten aikana, niin Excel on se, missä se meidän data vielä 3 vuotta sitten lähes ainoastaan oli. Minkä lisäksi meillä sitten on Euroopassa siitepölydatapankki EAN, jonne tämä data lähetetään. Ei aivan kaikki se data, mitä me analysoidaan, siinä puuttuu tietyt taksonit, eli tietyt kasvisuvut tai heimot, mutta ne tärkeimmät on siinä, ja se me lähetetään tietyssä formaatissa muodossa tuonne EANin datapankkiin suoraan sen verkkosivuston kautta niin kerran viikossa siitepölykaudella, ja sitten syksyllä se vielä tarkistetaan, että se on varmasti lähtenyt virheetöntä dataa sinne. Ja meille tulee vuosittain ainakin muutama aina kyselytutkijoita, jotka haluaa käyttää tätä meidän siitepölydataa. Ja me ollaan todettu, että helpoin tapa meille on ollut niin kuin itse käydä hakemassa tuolta EANin datapankista ja lähettää se sieltä sitten tutkijoille. Ja jos he pyytää dataa myös muista maista, niin sitten me kysytään tuolta EANin niiltä meidän toimijakumppaneilta, että voidaanko me sieltä hakea myös muiden maiden dataa. Että se on periaatteessa ideana on, että se on tutkijoiden käyttöön se datapankki, mutta sinne pitää kirjautua ja sinne pitää saada omat tunnukset. Ja niitä mun tietääkseni annetaan vain niille, jotka toimittaa sinne dataa. No sitten me päätettiin silloin 2-3 vuotta sitten, että on varmaan aika siirtyä pois Excelistä tai ainakin tuoda sinne myös ihan oikein tietokanta sen rinnalle. Ja lähdettiin sitten miettimään sitä, että tai viemään tätä meidän valtavaa dataa tietokantaan, ja meillä oli siinä ensin ihan alihankkija, tai siis ihan firmalta ostettiin tämmöinen palvelu, ja se lähdettiin sitten Accessiin rakentamaan, ja sitten se olikin yllättävän vaikea, että mä luulen, että se on osittain se on sitä, että jos henkilö, joka ei ole tehnyt biologisille aineistolle tietopankkia, niin tietokantaa, niin jollain tavalla tuntuu, että se on vaikea selittää itse biologina, että mikä siinä on olennaista ja mikä ei. Ja saatiin rakennettua, mutta siihen jäi kaikenlaisia bukeja ja se, että se on tuotu Excelistä, niin huomattiin, että ei se Excel, kaikki koko aineisto Excelissä ei ollutkaan ihan niin kuin priimaa. Siellä oli jotain ihan isompiakin virheitä ja
sitten me tuli vielä tuntityöntekijä omaksi työntekijäksi jatkamaan se tietokannan tekemistä, koska me todettiin, että on helpompi rakennuttaa tietokanta, kun se henkilö, joka sen tekee, on niin kuin ihan fyysisesti meidän kanssa muissa tiloissa. Se kommunikointi, se pystyy selittämään, mikä olennaista ja niin poispäin, niin se oikeastaan vaati sen. Ja hän nyt sitten päätyi siirtämään sen tuosta Accessista tuohon My SQL:ään, mistä en osaa kertoa mitään enempää, koska mä en itse ole koskenutkaan tähän tietokantaan sen jälkeen, kun tai en ole monen kuukauden edes vilkaisut siihen, koska siitepelukausi ei ole vielä alkanut, niin ei ole tarvinnut vielä taas perehtyä tähän. Mutta mun tietääkseni niin se on paljon ilmeisesti kepeämpi, jollain tavalla se on toiminut paremmin kuin toi Access, mikä ehkä riippuu siitä meidän aineiston ominaisuuksista, että sen tarkemmin en osaa näitä eri tietokantaohjelmia vertailla. No sitten tähän itse datan avaamiseen. Se, että meillä on se EANin datapankin kautta, niin onhan meillä jollain tavalla tämmöinen semi-avoin data, koska sieltä tutkijat pystyy melko helposti hakemaan itselleen aineistoa. Tosin luvan kanssa, mutta semmoinen systeemi on olemassa. Mutta meillä on tullut vuosien mittaan paljonkin kyselyjä siitä, että voidaanko me avata meidän data kaikille avoimeksi. Monet firmat on ollut kiinnostuneita tekemään siihen erilaisia sovelluksia. Ehkä se perusongelma on ollut siinä, että koska se on meille myös tärkeä liiketoimintaan, koko tätä siitepölypuolen toimintaa ei olisi, ellei me itse kyettäisi sitä myös rahoittamaan. Niin sen takia meillä on ollut hirveän tarkka. Me ollaan vähän ehkä hysteerisiäkin sen suhteen, että me ei ole uskallettu mitään antaa niin kuin avoimiksi. Me ei ole haluttu rajata meidän omaa liiketoimintaa, jotta ylipäänsä meillä olisi jotain dataa, mitä tarjota tulevaisuudessakin. Mutta meillä on ollut kaikenlaisia tekeshankkeet ja EU-horisonttihankesuunnitelma, jossa itse asiassa me käytiin hyvin tarkkaan läpi se, että miten sen pystyy rajaamaan sen käyttöoikeuden, miten se, että avaa jotain dataa tai tuo sitä projektiin, niin se on semmoinen sopimusasia, että kyllä varmaan se datan avaaminenkin sitten sen uskaltaa tehdä, varsinkin kun se itse asiassa se meille arvokkain data on se ihan tämän, tai sanotaan viimeisen viikon siitepölytilanne, jonka avulla me voi kyetään tekemään niitä meidän ennusteita. Siinä mielessä se, että jos me avataan 10 vuotta vanhaa dataa, niin se ei ole meille uhka, vaan se voi päinvastoin tuoda jotain uutta. No miten se käytännössä sitten tapahtui, niin me oltiin sanottu aika moneen paikkaan, että ei, emme voi avata dataa, koska me ei haluta, että se joutuu kaupalliseen käyttöön. Sitten Varsinais-Suomen liitos otettiin, oli varmaan tämä viimeisin yhteydenotto ja viime kesänä, ja se vähän taas meni taas vähän samalle urille, että emme voida antaa. Sitten me jotenkin aloitettiin vaan miettiä, että ehkä me voitaisiin kuitenkin miettiä tämä asia vähän tarkemmin, ja ehkä on jokin keino, että me voitaisiin kuitenkin sitä dataa avata varmistaen samalla, että meidän liiketoiminnalta ei, vaikkakaan se ei ole kovin suurta ole, mutta olennaista kuitenkin, niin siltä ei putoa pohja pois. Ja sitten toisaalta se, mitä se datan avaaminen oikeasti voisi tuoda, piristää sitä siitepölypuolta, koska meillä oikeasti ei myöskään ole aikaa itsellämme käydä sitä valtavaa aineistoa läpi. No sitten me lähdettiinkin Varsinais-Suomen liiton lounaispaikan kanssa miettimään sitä datan avaamista, ja samoihin aikoihin tuli tämä yliopisto Open Utu. Sitä alettiin rummuttaa täällä, ja ehkä sekin kypsytti sit siihen, että nyt me vaan kerta kaikkiaan avataan sitä dataa, varsinkin kun vielä meillä oli tämä 40-vuotisjuhlavuosi tulossa, niin se sopi hyvin sitten siihenkin sen juhlistamiseksi. Ja tällä hetkellä me lähinnä keskustellaan käytännön kysymyksistä, ja suunnitelma on nyt vielä kevään aikana julkaista 40 vuotta Turun dataa. Eli me ei kuitenkaan kaikkea dataa haluta avata, vaan me halutaan ensin kokeilla, että mitä sen datan avaaminen, mihin se johtaa ja mitä kaikkea siitä voi syntyä. Ja vuorokauden keskiarvoja me tullaan niin kuin sinne Varsinais-Suomen liiton portaaliin. Sitten tuo ymppinä, sitä laitetaan sinne, että todettiin, että ehkä semmoinen 2 tunnin tarkkuudella oleva data on vähän liikaa, että se voi jopa
tuo tulee ähky sille, joka sitä dataa sieltä sitten hakee. Että semmoinen sopiva 40 vuoden siivu ja ymppinä tuonne Varsinais Suomen liittoon, ja sitten voidaan katsoa sen jälkeen, että mitä siitä syntyy, ja halutaanko avata lisääkin dataa sinne. Ja tähän liittyen myös, jotta oikeasti saadaan se data myös käyttöön, niin on suunniteltu alustavasti jonkinlaista haastekisaa, jolla olisi jotain konkreettisia tavoitteita, kuten uudenlaisia visualisointeja datasta tai datojen yhdistäminen muuhun avoimen dataa. Ja se, mitä nyt sitten optimistisesti odottaa, niin mitä hyötyä datan avaamisesta on, niin varmaan se sama, mitä alussa, mihin dataa nyt käytetään, on tiedotus ja tutkimus, niin varmasti ainakin tutkimuksessa se, että johonkin toiseen on sitä ilmastonmuutokseen liittyvää dataa tai jotain muuta, niin jos tämmöistä 40 vuoden siitepölydataa siihen yhdistää, niin voisi hyvinkin ajatella, että uudenlaisia löydöksiä tehdään. Sitten toi big data, erityisesti meitä kiinnostaa ilman saasteita, kaikki ilmaan liittyvä. Jos ajatellaan allergikkoja, jotka saa oireita siitepölystä, niin usein se on semmoinen monen eri tekijän summa, eli erityisen korkeat ja matalat lämpötilat tai katupöly tai ilman saasteet, nehän tekee niin kuin yhteisvaikutuksena paljon enemmän pahaa kuin mitä pelkästään siitepöly. Jos päästäisiin big datan ja datojen yhdistämisen kautta sellaiseen analyysiin, missä voidaan ottaa useita tällaisia altisteita huomioon samanaikaisesti, niin se olisi aika iso harppaus eteenpäin. Citizen Science on tuolla myös maininnut. Esimerkiksi monessa maassa on kansalaisten ylläpitämiä tai siis fenologiaverkkoja, joihin kansalaiset itse käy merkitsemässä, että missä vaiheessa puut kukkii, missä vaiheessa koivun norkot pitenee ja pehmenee ja on odotettavissa, että sieltä lähtee siitä pölyä vapautumaan. Tällaisia kansalaishavaintoja, mitä ehkä voisi tulevaisuudessa yhdistää siitä pölydataan, niin se myös antaisi jotain uutta. Ja ylipäätään sitten datan louhinnan yllätykset, eli varmaan meidän yksikössäkin me ollaan lähes kaikki biologia ja me ajatellaan hyvin biologisesti, ja voi olla, että joku toinen pääsee möyhimään meidän dataa, niin se tulee jotain aivan uutta, mitä me ei olla osattu edes ennustaa etukäteen. Kiitos. Kiitos Annika. Se mielenkiintoista, ja tässä ollaan tosiaan nyt uuden äärellä. Olisiko Annikalle kysymyksiä? Liisalla on. Kiitos. Joo, mulla ei oikeastaan suurempaa kysymystä, että kommentti oikeastaan tuohon datalouhinta-asiaan, kun se on tällä hetkellä semmoinen vähän hankala, kun eurooppalainen lainsäädäntö on erilainen kuin sitten esimerkiksi amerikkalainen lainsäädäntö. Ja täällä Suomessakin tällä hetkellä tilanne on faktisesti se, että se, joka antaa johonkin arkistoon tämmöisiä isoja datamassoja, niin ennakolta määrittelee ihan sopimuksilla sen, että kuka sitä dataa sieltä saa louhia ja mihin sitä saa käyttää. Eli se on tavallaan ihan teidän oman halun varassa, että näiden sopimusten kautta te sille arkiston pitäjälle annatte luvat, että ketkä sieltä saa sitten mitäkin hakea. Kun sulla oli tuossa kysymysmerkki siitä datalouhinnan yllätykset, niin sehän tavallaan on teidän vähän niin kuin itse ratkaistavissa ja ennakkoon sovittavissa, että kuinka paljon teidän dataa saa sitten louhia, koska tällä hetkellä tilanne on todellakin se, että teiltä pitää saada kaikkien toimintaan sitten suostumus. Kiitos. Olisiko muita kysymyksiä? Ellei, niin me voidaan mennä meidän päivän viimeiseen. Kiitos.